No moro. Tämä olisi tämmöinen sähkötekniikan oppitunti ja tässä aiheena muuntaja. Ja periaatteessa tämä on kaikille tässä niin kuin tuttu laite, että jos se ei ole tullut vastaan, niin se on siis semmoinen, joka muuttaa vaihtojännitteen suuruutta. Se on niin kuin totta, tämmöinen homma. Eli käyttäen hyväksi sitten tuossa induktiota, fysiikan laki, niiden perusteella sitten toimitaan tässä. Ja se monesti on näin, että nyt tässä sähköverkostokysymyksessä, mitä meillä on tuolla, niin se on näin, että vaikkapa tämä nimenomainen muuntaja, mikä näin on, niin tässä on ollut semmoiset sähkötolpat, tässä oli ehkä yksi ja tässä oli jossakin toinen ja täällä kolmas tuolla, niin näin, ja sitten se toimi näin, että täältä tuli tämmöiset johdot, kun tuli täältä näin, meni tuolta eteenpäin, näin, ja täältä tulee vielä tuossa, niitä johtoa siinä aina 3 kappaletta on näin, ja ne menivät semmoiseen yksittäisen tämmöiseen pylvääseen, missä oli semmoinen muuntaja, ja se muuttuisi tämmöiseksi tässä, tämä on puistomuuntamo, on näin. Ja tämä homma lähtee nyt tällä liikkeelle tässä siis, ja se homman nimi tässä sitten on näin, että siinä voimalaitos- ja sähköverkostoasiassa niin kannattaa siirtää sähkövirtaa mahdollisimman suurella jännitteellä, jotta me saadaan ne häviöt mahdollisimman pieneksi. Nyt tämä tässä on vähän ehkä liioiteltu juttu, että mahdollisimman suurella tietty joku raja siellä on. Mutta me puhumme tässä kohtaan semmosista kuin 10 kilovolttia tai 20 kilovolttia, siis 1000 volttia. Sitten on vaikka semmoinen kuin 100 kilovolttia tai tästä mennään eteenpäin, niin on sitten semmoinen kuin 400 kilovolttia. Niin tämän nimenomaisen kirjan, mitä sä tuossa nyt juuri luet, niin se sininen kansi, mikä siinä on, niin se on tästä Turusta. Tai siis Turun läheltä, semmoinen kuin Lieto, niin siinä on tuommoinen 400 kilovoltin linja on tuossa kyseessä. Ja sitten tässä, että tämmöiset näin, että siellä maaseudulla tai jossakin tuolla kun on näin, niin niitä tolppia kun menee siellä niin kuin näin, niin ne on sitten tuossa 10 kilovolttia tai sitten 20 kilovolttia tuossa sitten niin kuin ne. Ja ne järeämmät, semmoinen iso tämmöinen metallirakennelma, mitä on sitten vaikka 100 metrin välein aina, niin ne on sitten niin tämmöistä luokkaa. Siellä on näin. Ja vielä tämmöinen tässä näin, että tämä puistomuuntamo tässä näin, että ne tolpakku siinä oli, niin tuosta vedetty pois ja se on kaivettu maahan tänne, nyt se kaapelit täällä, tuosta näin. Sitten tästä lähtee eteenpäin tämmöinen jännite. Puhutaan semmoinen 2,3/400. Että tämä on vaihejännite ja tämä on pääjännite tuolla. Että jos sä mittaat vaiheen ja nollan välillä tai vaiheen ja maan välillä, näyttää 230 volttia. Jos sä mittaat 2 vaiheen välillä, on 400 volttia on tossa. Sitten tästä lähtee tuossa pidemmälle näin. Ne menee tässä tämän nimenomaisen alueen sitten taloihin. No käydään tässä kohtaa tämmönen ehkäpä sitten siellä jossakin kotona tai näin, niin on aika harvoin käytössä, mutta sähkölaboratorioissa, kouluissa, sähkökonekorjaamoissa on semmoinen laite kuin suojaerotusmuuntaja tai erotusmuuntaja, jompikumpi näin. Niin tässä on semmoinen juttu, että se muuttaa, niin kuin tämäkin tässä, tämä nimenomainen, se muuttaa 230 voltin jännitteen, se muuttaa sen samaksi jännitteeksi, 230 volttia. Mikä on järki? No, se on semmoinen juttu, että jos joku nyt sitten korjaa jotakin laitetta tuolla, niin se on niin kuin tosiasia, että ne laitteet tossa, niin pitää olla ne kannet siinä auki, kotelot auki, jossakin pöydällä, niin on semmoinen homma, että siellä on sitten jännitteellisiä osia koskeltavissa siellä,
niin jos kävisi semmoinen sattumus, että kävisi inhimillinen virhe ja nyt sitten joku asentaja siellä, niin koskettaa samalla siis sen korjattavan laitteen vaihetta. Ja sitten siinä toisella kädellään sitten vaikkapa maartusta tai osuu jalka johonkin patteriin, mikä on maartettu, niin siinä sitten ei saa sähköiskua. On niin kuin näin. Kun se laite on kytketty tuohon erotusmuuntajaan, on näin. Niin, jos se oltaisiin kytketty tavalliseen pistorasiaan ilman mitään muuntajia, niin siihen sitten olisi tullut sähköisku ja olisi tullut sitten niin kuin vaurioita, sähkötapaturmaa olisi tullut siinä, mutta tästä tapauksessa ei tule. Ja on tämmöinen hauska sana, että joku on galvaanisesti erotettu, on näin, niin tämä sitten erottaa sen galvaanisesti, sen homman. Eli se ei ole niin kuin metallisesti yhteydessä siihen alkuperäiseen, niin kuin tähän näin. Tästä tulee sisälle jännite, näin, ja tästä tulee sitten ulos. Tässä on laite, mikä sitten on korjattu. Tässä laite on niin kuin auki, tässä niin kuin näin. Tuossa on avattu laite tuolla niin kuin näin tässä. On näin. Mutta toisaalta, kun tässäkin on sitten täällä, on niin kuin näin, että ei voi sanoa kumpi on vaihe ja kumpi on nolla. Mutta jos joku nyt sitten koskettaa sitten ja tätä samaa aikaa, niin siitä kun saa sähköiskun. Mutta siinä ainakin sitten on eliminoitu se, että maata vasten sitten ei saa. On näin. Ja tässä sun koulukaveri, eli tekoäly, voit tehdä tämän tehtävisen kanssa ja tämmöinen homma, että toimiko muuntaja tasajännitteellä, voitte sitä sitten, niin voitte katsoa, mitä tekoäly vastaa, nimittäin se kyllä ei toimi. Se toimii sen yhden pikkuhetken, kun se kytketään se jännite. Sitten taas ja sen poiskytkentä hetkellä, mutta se on näin, että siinä ei toimi tässä. Ei toimi. On näin. Okei, mennään eteenpäin. No joo. Sitten tässä on oikeastaan tämmöinen, mikä sitten on jossakin tuolla landella, kun menette tuolla pitkin peltoja, kävelette siellä, niin tulee vastaan tämmöinen näin. Eli siellä ei ole kaivettu niitä sähköjohtoja maahan. Niitä on tässä maassa, mitä mä heitän, kymmeniä tuhansia kilometrejä tämmöistä tavaraa menee siellä. Niitä ei, kaipa ne pitkällä tähtäimellä, erittäin pitkällä tähtäimellä kannattaa kaivaa maahan, koska joku iso myräkkä, kun Suomeen rantautuu vähän väliä, kerran vuodessa tulee joku paha, niin tähän kaatuu puu päälle näin, niin siinä menee sitten sähköt pois, joku pikku alue siellä, 15 taloa pimeänä tai kerrostalo pimeänä on niin kuin näin. Mutta jos ne olisi ollut maassa ja puista muutama siellä, niin ei tuu sitten siinä sähköjakelun katkoja on niin kuin näin. Et porukka nimittäin valittaa nyt tässä näin niistä sähkösiirtohinnoista, niin ehkäpä se niin kuin tämmöinen pointti siinä on myöskin se, että jos joku lähiö tuolla, omakotialue, missä ikinä onkaan täällä, niin tehdään kaikki nämä avolinja, niin kaivetaan maan sisälle ja sinne tulee muuntajat, niin ei ne siinä kohtaa mitään maksa niille kuluttajille. Sen takia ne oikeastaan nousee periaatteessa sitten ne sähkösiirtohinnat kaikilla, joka on kyllä minunkin mielestäni kohtuutonta, mutta se on vaan näin. Okei. No, sitten tuossa nähdään näin, että täältä tulee, täältä tulee, en tiedä, näin, niin tässä on 2 kilovolttia näin tuolla, ja vaihejärjestys tässä, niin sitäkään ei pysty tästä sanomaan, mikä on mikäkin. Se pitää tietää, että mistä se lähtee, minne se niin kuin tulee, on näin. No kuitenkin, mä heitän vaikka näin, että tämä on L1, L2, L3. Ei se välttämättä ole, mutta tästä vaiheesta voi olla. Okei. Tämä on liitos tuolla, niin semmoinen video muuten oli, kun mä siellä kaukomailta olin kuvannut näin, niin niissä videoissa tämä oli vaan tästä vedetty niin kuin ympäri ja pihdeelläkin ristetty. Tässä on tämmöinen niin kuin aika järeäkin liitin tossa, mikä tähän tulee näin, ja tosta tulee johdonpätkä tähän. Ja
mikä tämä tässä on, mikä tämä on, mikä tämä on. Niin tämä on semmoinen juttu, että näissä tolpissa tulee aina silloin tällöin alas tämmöinen niin kuin tanko, mikä on näin. Sitten siinä on semmoinen pieni kahva ja lukko. Niin, että jos se lukko siitä otettaisiin niin kuin auki ja kahva vedettäisiin alas sillä ja kunnolla, niin silloin tapahtuu se, että tästä katkee jännite. Tämä on erotin. Että tässäkin on semmoinen mekanismi tässä, että tuossa on tommoset niin kuin veitset tänne ja se aukeaa tosta näin ja semmoinen pikku jousi, mikä sitten singahtaa tuolta niin kuin näin, että valokaari sitten sieltä ei seuraa perässä. On näin tämmöisiä hauskoja systeemejä tässä sitten on. Jos joku teistä päätyy sitten tuohon sähköverkostoalalle, niin siellä on muuten paljon töitä ja tykkäätte olla jokonen nykyään ulkona ja siellä vedätte sitten siellä näitä hommia siellä pellolla. No joo. Okei. Sitten tuossa kun mennään alaspäin tästä, niin tässä on sitten muuntaja tuolla, L1, 2, 3, näin. Ja sitten tästä lähtee näin, että tuolta lähtee se puhutaan PJ-puoli, tuolla pieneltä menee tuolla. Pieni jännepuoli menee täällä. Se menee varmaan johonkin kämppään tai mikä mesta onkaan taas sitten näin. Tämä nimittäin on kohtuullisen pieni muuntaja, että tämän takana, ja puhutaan, että jotain on jonkun takana. Ei se ole missään takana, vaan se meinaa sitä, että täällä, mihin tämä menee, se menee tästä menee jonnekin. Ehkä nyt sitten 1 tai 2 taloon pystyy tuossa niin menemään, olisi näin, että ei kauhean monta kämppää pystytään niin syöttämään sähköistä siellä näin. On tossa, ja sitten tässä on näin, että ne vinottain, kun tästä lähtee näin, niin tästä tämmöinen kulma näkyy tosta, suunta vaihtuu tonne pikkusen, niin tonne päin on tämmöinen kuin harusvaijerit tässä, tossa. Ja jossakin täällä kohtaa näin olisi maan sisällä semmoinen iso metallinen, semmoinen niin kuin lautanen, kaivettu kuoppa metrin syvyyteen, ja siellä on sitten semmoinen niin kuin lautanen tuolla, ja se vaijeri menee niin kuin siitä. Sitten tämä on tämmöinen juttu, että posliinierotin, että jos kävisi semmoinen erikoinen juttu, että tämä tässä joutuisi jännitteiseksi, tämä pätkä tässä, niin se ei pääse menemään tosta tänne. Ja sitten tässä on vieläpä näin, että tämäkin pitää olla oikein päin tässä, että jos tämä hajoisi, niin se ei menisi poikki, vaan silloin ne metallit tuossa koskettaisiin toisiaan. Niin kuin näin. No joo. Ja sitten tässä, että ehkäpä se on niin kuin näin, että jos joskus tarvitsee tehdä joku asennustyö, vaikkapa tähän, niin kuin tähän kohtaan tai tänne, jonnekin vaan näin, niin pitää laittaa sitten toi työmaadoitus. Eli ne pitää maadottaa. Tuohon peltoon, mikä tässäkin on, hakataan semmoinen metrin syvyyteen semmoinen metallitikku, kuparia, ja sitten siitä tulee piuha tänne, esimerkiksi tohon ja tänne, tai näihin johtoihin täällä. Tehdään oikkari tahallaan. Siis sillä pitää olla silloin jännitteetön se linja. Ja sitten sinne tehdään se maartus. Siis työmaartus. Tehdään se homma. Ja sitten maartus pois. Ja se on sitä varten siellä se työmaartus, että jos joku vahingossa jommasta kummasta suunnasta täältä tai täältä laittaa sähköt sinne päälle, niin sitten siihen tulee oikkari ja asentaja ei sitten siinä kuole. Nimittäin jos joku nyt sitten joutuisi, joku henkilö tähän vaiheitten väliin täällä näin, niin siinä kyllä tulisi nouta ja tämmöinen jännite. Se on totta. No niin, sitten palaamme tässä maanpinnalle. Ja että miten se nyt sitten karkeasti ottaen toimii se itse systeemi, niin meillä on tässä. Tämä on rautaa, tämä on metallia, rautasydän täällä. Jos te olette joskus ottanut auki jonkun muuntajan tai nähnyt sen näin, niin tämä koostuu monesti semmoisista pienistä ohuista levyistä, on näin. Se on silloin parempi se toiminta, mutta oli miten oli, se kuitenkin sitten on tuossa rautaa. Ja täällä on mulla ensiojännite U1, vaikka 230 volttia mitä onkaan. Ensiokäämi, tuossa YKK V678, kierroslukumäärät on tässä. Niitä on oikeasti enemmän kuin tämä määrä. Mä pistin tähän joku, tässä on 15 mitä onkaan täällä. Okei, tässä on käämi, näin.
sähkö päälle, syntyy magneettivua, se kiertää tästä näin. Vaihtojännitteessä se kiertää tänne suuntaan vähän aikaa, sitten tänne suuntaan vähän aikaa, tonne suuntaan, tänne suuntaan. Ja se juttu saa aikaiseksi tähän toisiokäämiin. Kierroksia on tässä esimerkissä 1, 2, 3, 4, mitä onkaan näin. Niin jonkun jännitteen. Tässä pitää tietää ensiojännite voltteina, kierrosten lukumäärä, siis kappaletta, ja toisiokäämin kierrosten lukumäärä kappaleina, niin niillä pystyy laskemaan sen toisiojännitteen. Niin on tämmöinen juttu, että jos se muuntaja sitten on toiminnassa, niin pitää olla kaikki tässä niin kuin toiminnassa. Eli tulee virtaa, tässä menee virtaa näin, tulee magneettivua, se indusoi tähän sen jännitteen, niin homma niin kuin toimii tuolla ulkoisen piiriin. Eli periaatteessa näin, että se galvaaninen erotus meinasi tässäkin tapauksessa sitä, että tämä tässä, tämä täällä, ei ole niin kuin, se ei ole niin kuin fyysisesti yhteydessä tänne. Että se energia, mikä siinä siirtyy, on magneettivua. Tämä siirtää sen energian tänne, eikä niin kuin semmoinen niin kuin johto tai niin kuin metallipiuhanpätkä. Se on näin. Okei, no. Sitten tässä on tämmöinen yksinkertainen pieni kaava, että U1 jaettuna U2 on N1 jaettuna N2. Eli ensiopuolen jännite jaettuna toisen puolen jännite on ensiopuolen kierroslukumäärä, toisiopuolen kierroslukumäärä, siis kappaleita on näin. Lukumäärä on tossa. Ja tässä varmaan tulee joku esimerkki. Joo, näin. Mutta sitä ennen tässä, että yleensä siis se muuntaja, mikä meillä täällä on, vaikka himassa joku kännykän laturi tai joku vaan, niin niissä se jännite lasketaan poikkeuksetta pienemmäksi. Vaikkapa 2-30 se lasketaan jonnekin 5 volttia tai 10, 2, joku semmoinen on näin. Mutta se voi olla myös toisinpäin. Että jos se pitää nostaa se jännite, siis 2-30 ylöspäin, niin silloin siinä toisiokäämissä pitää olla kierroslukuja enemmän kuin siinä ensiopuolella. Mutta on olemassa totta kai tiettyjä rajoituksia. Että ajatellaanpa näin, että joku nyt sitten käämii 1,000,000 kierrosta käämilankaa johonkin toisiokäämiin, tämä YKK-nevi, kun täällä 1,000,000 kappaletta, niin ei se ole mahdollista. Siis se, niin kuin, se muuntaja painaisi siinä 100 tonnia ja sitten maksaisikin sen verran varmaan ja sen käämin resistanssi olisi niin iso, että ei tapahdu mitään, niin ei se niin kuin toimi niin. Siis teoreettisesti se toimii, mutta käytännössä niin kuin ei. Joten nyt sitten teemme näin, että tässä laskemme tämmöisiä vähän maaläheisempiä lukuja. Vaikkapa sitten näin tässä, että meillä on tässä ensiopuoli 12 000 kierrosta, jännite 230 volttia näin, toisiopuoli 600 kierrosta ja lasket tuossa toisiopuolen U2. Niin tämäkin määrä tässä on kohtuullisen iso siihen nähden, että niin tässäkin olisi resistanssi jonkun verran, mutta emme nyt kiinnitä siihen huomiota, vaan tämä itse periaate taas selviää näin. No, tässä on se kaava, tämmönen. Ja tämä tässä oli tuntematon. Aina kun tulee tämmöinen eteen, tulee ristiin kertominen. Toi kertaa toi, toi kertaa toi. Elikkä U1 kertaa N2, U1 kertaa N2. Sitten U2 kertaa N1, U2 kertaa N1. Sitten tässä minä jaan tämän, millä N1. Niin sitten käy näin, että tämä häipyy täältä ja menee tänne jakajaksi. Eli U1 kertaa N jaettuna N1. Ja käännämme nämä termit toisinpäin, niin kuin se tämä puoli tänne, toi puoli tänne, niin se on täällä. Eli U1 tuolla on kerrottuna N2 jaettuna N1, sitten täältä tämmöinen kaveri mukaan. Tuossa 200
pitää vaihtaa tuolla 230 kertaa sitten jakolasku 600 jaettuna 12 000, vielä 1 0 tuohon, tulee 11,5 volttia, näin. Eli tämä alensi jännitteen, siis vaihtojännitteen 230 11,5 volttiin. Ehkäpä se olisi oikeasti joku tasan 11, jos miettii sitä resistanssia, että olisi siellä, mutta en nyt kiinnittänyt tähän huomiota sen enempää. Näin, tuossa mennään eteenpäin. Ja sitten tuossa, eli jännitettä nostettiin 230 690 volttiin. Ensipuolella oli 700 kierrosta, paljonko oli toisia puolella, siis kierros ja kappalemäärä. Niin taas tämä on lähtökohta, tämä juttu tuolla, tämä on lähtökohta, mikä on tässä, niin sitten meillä on siinä, tämä on tuntematon, sama juttu taas, ristiin kertominen, ihan samat vaiheet tässä, ja tämä meillä on tuntematon niin mä jaan tämän U1. Se häipyy täältä, menee näitten alle, joten taas tässä mukaan voidaan ottaa tuon ja jakolasku toiminto tossa, eli 690 kertaa 700 jaettuna 230 volttia on 2100 kierrosta. On näin, tämmönen homma. Noin tuosta pois näin. Ja sitten niin tässä on tämmönen juttu, että jos sulla on muuntaja jossakin pöydällä, missä on niinku johtoja on 4 kappaletta. Ensiopuoli, niinku vaihea 0 ja toisiopuoli siellä ne, niin jos kytkee muuntajan väärinpäin verkkoon tässä, et luulee, että ensiopuoli on toisio ja toisinpäin, niin silloin se jännite silloin voi olla hengenvaarallinen. Vaikkapa tämä tässä, ei tämä, vaan se äskeinen esimerkki tuolla aikaisemmalla sivulla, niin jos semmoisen kytkisi toisinpäin sinne verkkoon, niin silloin se niin kuin mukamas tämä toisiopuoli, mutta se onkin se ensiopuoli, niin siinä sitten se jännite on niin kuin yhtäkkiä tuhansia voltteja, niin se on sitten siinä voi olla vaarallinen, jopa hengenvaarallinen juttu. Ja mulla on tästä nimittäin semmoinen, en ole sitä videota kokeillut missään, enkä kokeile, mä en tee semmoisia temppuja missään noilla. Mutta mä tein sen sillä Multisim-ohjelmalla, ja siitä on olemassa semmoinen demonstraatiovideo, löytyy hakusanalla minun videokanavaltani kytkettäessä muuntaja väärinpäin verkkoon, tämmöinen siellä, voitte katsoa sieltä sen. Mä tein nimittäin siellä sen homman. Noin, joka on sitten tässä, lasketaan tämä homma näin. Eli tässä asentaja kytki väärinpäin verkkovirtaan muuntajan, ja se piti olla, että se muuttaa 230 volttia 10 voltiksi, niin, mutta jos se onkin väärinpäin, se kytkee sinne toisiopuolelle. Niin kuin täällä piti olla 10 volttia, täällä 230, okei, nyt tehdäänkin toisinpäin. Niin tässä on annettu sitten nämä meidän tiedot, eli 230, 54 kierrosta ja sitten tästä 1250. Niin tässä on tämmöinen homma, että tässä pitää myös katsoa, että miten päin tulee nämä alaindeksit ja luvut tässä. Niin tässä pitää vaihtaa ne N1 ja N2 paikkaa periaatteessa tässä, kun me tehdään se väärin, se on toisinpäin siellä. Eli täälläkin tehdään näin, että 230 kertaa 1250 jaettuna 54. Tuosta tulee näin, niin tulee 5,3 kilovolttia, niin kuin täällä olisi tarjolla, se alkuperäinen ensiapuoli. Niin voi olla, että tämä tässä hetken päästä palaisi poikki, mutta kyllä se, niin kuin, jos nyt sitten on sekunninkin päällä tai 2, niin siinä ehtii tulemaan sähköisku jollekin jo. Ja sitten on niin kuin taas ongelmia tiedossa. Mutta jos se oltaisiin tehty oikein, 230 kertaa 54 jaettuna 1250, eikö näin mennyt? Sitten tuli just se 10, mikä oli tuolla, se pitikin olla tämmöinen homma.
Sitten taas tuossa tähtävien kimppuun. Nämä on kaikki vähän samanlaisia, mitä siellä oli nämä esimerkit. Moro!